I can play Thatcher. Yeah, I play Tree. Siinä tapauksessa. Mä löysin strippiklubi, eiköhän tää työpäivä ollut tässä. Good work. The biohazard container has been located. Ella. How are you supposed to pronounce Ela? Is it Ela or Ella? Yeah, I think Ella. I think I... It's Ela? Nah, Ella I think. Ella, alright. I mean, Ella is a girl name, so I think Ella. Ela, I don't know what the fuck that means, but Ella is a girl name. Mitä vittua ne nytten touhuu? Ella down. Fucking spawn peek. Toxic. Twitch, can you remove the Once oh. Upstairs. If you garage, if you look up, is there smoke? Holy fuck. Reaction. I'm sorry I couldn't save you. Yeah, no, bro. Joo, nice call, mennään täältä. So I'm dying. Mä drone aika. Tässä on yksi vahvistamaton sein. Jop. Stairs, I think, or in bathroom. Yeah, probably bathroom. Hard right, Josk. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Mä katson vessan, voi tsekkaa, että sä sen käytät. Jo vessassa yks. Joo. Mä en edes tiedä, nyt sä voit ottaa sen. Mä olisin ottanut sen, jos mä olisin tajunnut. Bro strat! Kato tää headgeri. I mean, I'm down to play. Yeah, I can play. I can play one more too. Just play as a team again. Yeah, yeah. Keep playing as a team, yes. Four mä pääsin kultakolvose. Before being ranked. So that's mean I win five games, lost one. Mä oikeesti nice. Pääsin vittu kultakolvose. Oh my god, I love this game. Oh, we get alpha. Nice. Mä tykkäsin, niin kun mä reloadasin siinä välissä, mä olin niin vittu auki kun olin. Mä vaan juoksen siihen viereen, luulin, että mä olin tachanka. Ei malauta. Mä pääsin niinku suoraan vittu samalle rankille sun kanssa. Nice. Hello, hello daddy here. Voi vittu. Mä pitää instant replay toi.